Tosi vaikea nimetä yksi, jotenkin tuntuu, että voisi ottaa jokaiselta jotain, mutta voisi ottaa Joona Toivio oikean jalan ja sitten mä voisin ottaa siviilikäyttöön niin Albin Granlundin tietokoneaivot. Itse on vähän kiusattu siitä, että mulla on välillä pukukopissakin semmonen iso matkalaukku mukana. Et viimeksi oli renkyypöksille lempityyny ja peito, ja ne oli mun mukana siellä pukukopissa, mutta en mä tiedä, vaikea sanoa, en ole niin paljon kiinnittänyt huomioon, ja varmaan vaikea nimetä ketään muuta kuin tietää, että itsellä on aina laulettajana. Meillä on paljon, meillä on uskomattoman hyvä joukkuehenki. Pakko nostaa muutama taustaa väestä. Et kyllä Mika Nurmela ja Antti Niemi, että näinkin niinku välillä osuu, välillä ei, mutta ne on huumorimiehiä ja tuntuu, että aina kun tulee, niin ne on kovi soittaa suuta ja se mun mielestä luo hyvää rentoa tunnelmaa. En ole nähnyt, mutta kyllä mä sanoisin, että ne on meidän swaggerit. Glenn ja Pyry, niillä on vaan luultavasti muutama takataskossa aina, jos tulisi maali, mutta ei ole mitään faktaa. Juha Pirinen ja Anssi Akkola ja sitten vaihtelevassa järjestyksessä, välillä hyvin ja välillä huonoa.